Mahtavaa päivää kaikille! Tänään mä teen semmosen video, missä sä voit tehdä oman pikkukuvan. Eli menkää taas tohon PixLR. Tai älkääs menkö sinne ekana, vaan menkää Pixelabiin. Ja sitten, tää on tää yksi juttu. Mä oon testaillut täällä kaikkea. Eli otatte täältä te default. Sitten panette sitä taas 2 kertaa ja sitten kirjoittatte mitä haluatte, mutta mä teen vaikka tästä mun oman miten tehdä pikkukuva. Eli tehdä pikkukuva. Noin. Oho, tää. Sitten täältä taas otatte sen fontista. Sitten täällä on se täys. Noin, miten tehdä pikkukuva. Ota vaikka väri vielä, jos te haluatte. Eli mistä olisi color tossa? Otetaan vaikka nyt täältä. Noin, ja sitten taas pistätte sen näin. Sitten transparent, save as image, save to galleria. Ja sitten menette nyt sinne PixLR. Otatte vaikka jonkun hyvän kuvan vaikka, jos te haluatte vaikka no okei, ottakaa vaikka jostain niinku lattiastanne kuva. Oho, tässä on minäkin, moi. Vaikka tosta lattiasta kuva, noin. Sitten menette nyt sille PixLR. Ei. Fotos. Noin. Vaikka toi tosta. Siinä on hieno toi lattiakuva. Sitten ADD-foto. Tuossa miten tehdä pikkukuva. Voitte vähän suurentaa sitä. Noin. Sitten taas pistätte jonkun kivan. Vaikka taas toi liike ja sitten piirrettää sitä topper. Noin, ja nyt se on taas painette done, save image. Ok, ja nyt se lataa sitä ja nyt se on valmis. Sitten tarvitsette YT-studion. Sitten menette tohon tähän vaikka. Sitten panette tuosta kynästä. Sitten panette tuosta missä on kuva ja sitten plussa. Sitten panette tota. Noin. Ja sitten painatte valitse. Ja sitten painatte tallenne ja laittaa pikkukuva. Mä nyt hylkään, koska mä en käytä nyt tohon. Mut nähdään ensi videossa, se olisi sijasti. Moikka! Moikka!